Tervetuloa jälleen seuraamme puoleksi tunniksi. Tämä on Kohti uutisia -lähetys. Vieraanamme tänään ovat ympäristöministeri Paula Lehtomäki ja näyttelijä Jukka-Pekka Palo. Paula Lehtomäellä on kotona kaksi pientä lasta ja samaan aikaan hän tekee erittäin vaativaa poliittista uraa. Miten näiden kahden asian yhdistäminen oikein onnistuu? Kysytään aluksi sellainen aika muodollinen kysymys. Pitäisikö teitä teititellä vai pitäisikö sinua sinutella? On varmaan ihan kohteliasta, että sitä kysyt, mutta kyllä minulle sopii, että sinutella. Silloin kun kansanedustaja muuttuu ministeriksi, niin huomaako sen ympäristöstä, että porukat alkaakin yhtäkkiä teititellä? No kyllä tietyissä tilanteissa itse asiassa huomaa. Ja tietysti silloin kun itse tulin ministeriksi, en ollut vielä silloin naimisissa, niin musta tuli rouva välittömästi, koska rouva ministeri kerta kaikkiaan kuulostaa paljon kohteliaammalta ja paremmalta kuin mitä, että olisi neidiksi tituleerattu. Kyllä se jonkin verran vaikuttaa tosiaan myös tähän puhutteluun. Ministerin töihin ja poliitikon töihin kuuluu kierrellä paljon erilaisissa kokouksissa ja tässä hiljan oli Kööpenhaminassakin ympäristökokouksia, jossa oli myös mielenosoituksia. Tunteeko koskaan oloaan jotenkin turvattomaksi tällaisissa ympäristöissä? Harvoin on sellaista väkijoukkoa tai semmoista tilannetta, että siinä tuntisi oloaan turvattomaksi. Kyllä minusta tässä työn puolestakin niin turvattomimmilta tuntuvat ne samanlaiset hetket kuin mitä yksityiselämänkin puolella, eli kyllä maantien liikenne, varsinkin silloin kun ollaan jossakin ulkomailla reissussa, niin kyllä ne ovat ainakin itselleni semmoisia hetkiä, jolloin se olo kaikkein turvattomimmalta tuntuu. Eli tiekulttuuri saattaa olla vähän erilainen kuin täällä Suomessa ja ehkä? Tiekulttuuri, liikennekulttuuri voi olla hyvin erilainen sitten joihinkin kulttuureihin, tuolla Pohjois-Afrikassakin kun olin, niin kuuluu semmoinen erittäin luja ajaminen moottoritiellä, siis todella todella luja ajaminen. Ja itse asiassa vierailun yksi hankalimpia asioita oli järjestää se, että kun olen kyydissä, niin ei ajeta siellä aavikkotiellä niin hirvittävän lujaa. Ja sitten voi olla jopa, että jossakin autoissa niin turvavyöt on sinne penkin alle kätketty, eli ettei ole tapana ollenkaan takapenkillä esimerkiksi käytettäisiin turvavyötä.